Huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä kuvaan teille, mitä syön päivässä videon. Mä en ole pitkään aikaan tehnyt näitä, mutta te aina säännöllisin väliajoin kyselette, että voisinko mä kuvailla tällaisia, mitä syön päivässä videoita. Ja mä joskus aikoinaan kuvailin tosi paljonkin näitä, mutta nyt ei ole hetkeen tullut kuvailtua. Niin tänään ajattelin näyttää teille sitten mun päivän syömiset. Mulla on tänään vapaa päivä töistä ja treeneistä, niin ehdin kuvailla tätä videota ja keskittyä ruoanlaittoon, koska niinä päivinä, kun on töitä tai treenejä, niin en hirveästi laita ruokaa, että on sitten preppailu valmiiksi ruokaa, mitä sitten vaan lämmitän. Mutta muista tilata kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, niin pysyt ajan tasalla mun uusista videoista, niin mennään me nyt katsomaan, että mitä mä syön päivässä. Tässä on mun tyypillinen aamupala. Kaksi ruisleipää, missä on kinkkuu, juustoa ja sitten puolikas avokaado. Ja sit mä paistan pannulla kaksi kananmunaa ja sit kuppi kahvia kauramaidolla. Kello on nyt 11 ja mä tuossa vähän meikkailin, koska vaikka tänään on vapaapäivä, niin se ei tarkoita sitä, että mä voisin vain olla tekemättä mitään, vaan mun täytyy mennä terottaa mun luistimet ja sinne pitää aina soittaa etukäteen, niin nyt mä soitan sinne ja samalla reissulla käyn sitten ruokakaupasta hakemassa vähän hedelmiä ja kasviksia, kun mun vanhemmat oli vasta täällä lomalla, niin me täydennettiin kaikki mun ruokavarastot, mutta kasviksia ja hedelmiä pitää sitten ostella. Niin käyn hakemassa vähän niitä. Mä vihaan puhelimella soittamista. Kaikki tollaset viralliset puhelut mä en siis haluaisi soittaa yhtään minnekään. Ja tää on niin ärsyttävää, että tänne teroituspaikkaan pitää soittaa etukäteen. Ja vielä englanniksi. Miettikää, kun Suomessa pitää suomeksi hoitaa tollasia asioita, ne on vähän sellaisia kuumottavia. Niin saati sitten tälleen englanniksi pitää soittaa jonnekin. Ja sit ne aina vastaa mulle ranskaksi, niin tosi kivaa. Mut joo, nyt soitetaan. Päivän asuna toimii mun mustat farkut, as usual. Mä ostin vähän aikaa sitten hoittamaan tällaisen kahden paidan setin, missä tuli tällainen musta ja valkoinen pitkähihainen, niin mä laitoin tämän mustan. Ja mä näin TikTokissa sellaisen häkin, että kun paidan kääntää niin kuin toisinpäin, että se kaulaukko menee tonne selkään, niin se paita istuu paremmin. Ja nyt mä kokeilin sitä, että tää on niin kuin tarkoitettu selkään, mutta se on tässä edessä, niin siitä tulee tollanen. Sitten selästä se näyttää tolta. Niin mun mielestä on tosi kiva. Joten ehkä mä nyt alan pitää näitä paitoja tälleen väärinpäin. Mutta mä vielä pesen hampaat, harjan hiukset ja sitten lähdetään terottamaan mun luistimet ja ruokakauppaa. Mä tulin just kaupasta kotiin, niin mä nyt näytän mitä mä ostin. Ja mulla meni siis $43 näihin ostoksiin. Ensinnäkin mä ajattelin tänään tehdä sellaista herkkuruokaa, niin sitä varten ostin patonkia.
sitten löytyy salaattia, mozzarellaa, pastaa, mandariineja, sitten avokadoi, tällaista pastakastiketta. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, persimoneja. Mä kävin viikko sitten tuolla kaupassa ja mä ostin persimoneja. Sitten mä tuun kotiin ja niitä ei ole missään. Ja sitten mä tajun, että se myyjä ei laittanut niitä mun kassiin, kun se alkoi sählää jotain niiden kanssa. Ja nyt mä ostin taas tällaisen pikkupussin. Ja se myyjä alkoi sählää jotain. Ja se sanoi, että mun pitää ostaa tällainen kokonainen lava niitä. Ja toi maksoi niinku $11. Niin sit mä olin silleen, että joo, että mä otan sen koko lavan. Niin nyt mulla on täällä joku 11 persimonia. Koska mun oli pakko saada ne persimonit. Niin nyt mä sitten syön persimonia. Siis alun perin ajattelin tehdä tänään itse sellaista pastaa sellaisessa tomaattikermakastikkeessa, mutta mua laiskottaa niin paljon, niin mä ostin tällaisen valmiin soossin, mikä on niinku tomaattikermakastike. Ja sit mä halusin testata tällaista putkipastaa, niin ostin sitä. Ja sit mä oon jo pitkään himoinut sellaisia mozzarella-leipiä, niin mä ostin patonkia. Mä oon tänään jotenkin väsyttänyt ihan sikana, mua ei huittas yhtään tehdä ruokaa. Mut sit samalla mä haluan tehdä tätä ruokaa, koska tästä tulee tosi hyvää. Nyt vaan rupeen tuumasta toimeen, niin saan herkullista ruokaa. Ehkä sekin sit vähän piristää. Siis haluan tehdä tähän pastan lisukkeeksi myös kanaa, niin se tulee vähän täyttävämpää. Niin nytten paistelen eka tän. Ja tässä samalla valmistelen vähän tällaisia leipäsiä. Mä aika paistan ne oliiviöljyssä, sit mä laitan sinne pohjalle pestoa. Sit mä laitan tätä ja sit vähän tomaattia. Musta tuntuu, että mä teen vaan kaksi tällaista leipästä, koska ne on parhaita tuoreena. Mutta siis tää on vähän surullista kokata vaan itelle, koska sitten pitää tehdä niin pieniä annoksia. Mut mä teen tota pastaa niinku 3 päivälle. Mut leipää teen vaan niinku tälle aterialle, niin se on sitten hyvää. Maksoin tästä mokomasta mozzarella-pallosta joku $8, siis ihan sikakallista plus verot. Mä laitan nyt vaan osan tähän. Mä ajattelin laittaa myös sipulia tonne, koska sipuli on best. Mä vihaan sipulin kuorimista. Tosiaan eka suunnittelen, että mä olisin tehnyt ton pastakastikkeen alusta loppuun itse, että mä olisin laittanut siihen paserattua tomaattia ja kermaa. Mut sitten mua on vaan niin väsynyt fiilis, että mua ei huvita niinku tehdä sitä itse. Joten näin kaupassa noin valmis kastikkeet ja totesin, että tänään mennään helpoimman kautta. Vähän myös valkosipulia, koska se vie pöpöt pois. Se perhe, missä mä oon tuota lapsenvahtina, niin niillä on kaikilla siellä vähän jotain lunssaa ja räkätautia, niin omaa vuoroa odotellessa, kun se vauva aina kiehnää musta. Silmät alkaa vuotaa. Mulla olisi se puristinkin, mutta mennään näin. Tai no ei, mä oon liian laiska, otetaan se puristin käyttöön. Mä laitoin tänne kanan sekaan siis yhden pienen sipulin ja sitten pari valkosipulin kynttä. Niin tulee vähän niistä makua tähän ja sitten mä laitan lopuksi ton kastikkeen ja vähän mausteita. Mä laitan tää yrttisuolaan. Tää on itseasiassa mun eka kerta, kun mä teen tollaista paksua putkipastaa. Mä eilen näin töissä, niin sillä perheellä oli tollaista. Se näytti niin hyvältä, niin mäkin halusin sitä. Ja siis täällä tuoksuu ihana valkosipuli. Mä en hirveemmin oo käyttänyt ruuassa niin tuoretta valkosipulia. Mut kotona me aina käytettiin sitä. Niin tuoksuu ihan superhyvältä kyllä. Täällä nyt
Kanat alkaa näyttää valmiilta. Mä nostan ne hetkeksi pois tästä pannulta ja lämmitän ton kastikkeen. Voitais laittaa noin leivät lämpeen. Mä en tiedä onko se vaan mä, mutta mua aina pelottaa kanan kanssa, että se jää raaaksi. Niin sit musta tuntuu, että mä aina vähän ylipaistan sitä, koska mä oon vaan niin skeptinen, että se on raakaa. Me saadaan vielä tää auki. Ouch. Sitten lämmitetään tää soossi. Oi kiva. Tää oli siis tän niminen kastike. Mä en oo aiemmin käyttänyt tätä, joten toivotaan, että on hyvää. Ja jos on hyvää, niin ostan kyllä jatkossakin. Ja täällä on leivät paistumassa. Ja pasta melkein keittynyt. Ja sitten täällä on pilkoin myös noi. Täällä on mun leipäset. Niin mä laitan niihin tätä pestoa. Pitäisikö meidän laittaa nää hetkeksi uuniin? Mä laitan nää pikaseen vielä uuniin. Täällä on nyt valmis pasta. Mä laitoin ne kanat tonne joukkoon. Lounas on nyt valmis, niin pitkästä aikaa vähän tällaista spessumpaa ruokaa, kun oli aikaa kokkailla. Joten nyt syömään. Kello on 3:30, mä oon siis aivan loppu. Joten mä tulin nyt tänne sohvan nurkkaan makoilemaan ja kohta alan tekee koneella hommia. Ja tässä samalla ajattelin myös vähän herkutella. Täältä löytyy pandan lakuja ja sitten tällaista suklaata. Niin vähän tässä herkuttelen samalla, kun teen työjuttuja. Kello on nyt vähän yli 5 ja mä rupesin tekemään tässä vähän somejuttuja. On meidän joukkueen somevastaava ja me tehdään Instagramiin semmonen joulukalenteri, missä me esitellään jokainen luistelija. Niin mä teen jokaista luistelijasta tällaisen jutun, missä on kaikki infot ja sit nimi ja sit on tulee kuva. Nyt mä tässä näperrän 19 tällaista. Ja niin ei tarvii sitten joulukuussa stressata. Kello on kohta 7, mutta mä otan nyt vähän välipalaa ja syön sitten vähän myöhemmin iltapalaa. Ja koska mä ostin niitä persimoneja nyt niin paljon kaupasta, niin mä syön ainakin tällaisen ja sitten katson, että syönkö vielä jotain muuta. Mutta otan nyt vaan tällaista pientä välipalaa, kun on vapaa päivä, niin silloin mulla on niin kova nälkä versus, että jos olisi niinku treenit nyt tulossa, niin sitten mä söisin vähän jotain enemmän. Mutta koska mä syön iltapalan vähän ajan päästä, niin ei tarvii kuin tällaisen pikkuvälipalan. Mutta siis mä sain äsken näperreltyä ton joulukalenterin mun joukkueen Instagramiin. Meni muutama tunti, joten nytten ansaittu välipala. Nää kaikki ei vielä ihan kypsiä, mutta mä haluan silti syödä tätä. Mä en oo syönyt niin kuin moneen vuoteen tätä. Tässä on nyt mun persimonit. Mulla on täällä itse tekemää banaanileipää. Peanut butter siihen päälle, niin maistuu paremmalta. Okei, tässä on nyt mun pieni välipala, niin palataan sitten jonkun ajan päästä asiaan iltapalan merkein. Mä rupeen nyt iltapalan tekopuuhiin. Kello on 8:30 ja mulla on nyt täällä kaapissa avattu tortillapaketti, niin mä paistan näitä pannulla ja laitan sinne väliin kaikkia mun lempparitäytteitä. Mä laitan tähän pohjalle eka kinkkua ja pepperonia. Mulla on käytössä tällaista spicy pepperonia. Tää on ihan
superhyvää. Sitten voi käyttää juustoraastetta, mutta mulla nyt on täällä cheddaria, niin mä laitan näihin molempiin yhdet cheddarit. Ja se ei olisi mitään ilman punasipulia. Tätä tänne. Sitten kun mä oon paistanut nää, niin mä laitan sinne väliin vielä jotain kastiketta. Ja sitten salaattia tai suolakurkkua tai mitä vaan. Noin. Laitetaan tää päälle. Laitetaan ihan tilkka tohon öljyä. Sitten pyöräytetään se siinä. Sitten pyöräytetään tää toistakin siinä. Sitten paistetaan. Nää on täällä paistumassa. Nää etut on nyt paistunut. Ja näyttää tolta sisältä. Niin sit mä lisään sinne vähän salaattia. Ja sit mulla on täällä suolakurkkui. Mä en tykkää sellaisista tosi suolaisista, vaan enemmän sellaisista makeista suolakurkuista, niin mä laitan niitä. Ja sit täällä myytiin kaupassa jotain tällaista. Majorachaa. Niin mun vanhemmat osti tää mulle. Niin mä laitan sitä vähän, niin tulee vähän sellaista tulisuutta. Joten nää on nytten valmiit. Ja siis suosittelen kokeilemaan tällaisia paistettuja tortillalättysiä. Tänne voi laittaa myös jauhelihaa tai kanaa. Niin sit lisää vaan paistamisen jälkeen kasviksia, niin tajuttoman hyvää. Ja tähän kylkeen mä otan yhden tällaisen. Mä kävin just suihkussa pesemässä hiukset ja mä ajattelin tämän videon loppuun vähän puhua mun ihonhoitorutiinista. Nimittäin nyt kun ulkona alkaa olla aika viileetä, niin mä oon huomannut, että mun kasvot on ollut tosi kuivat. Ja sit mä päätin googlettaa, että olisiko mulla pintakuiva iho ja miten siitä pääsis eroon. Ja mä oon aina ajatellut, että kasvorasva on se, joka vie sen kuivuuden pois ja sitä voi vaan kerrostaa kasvoihin. Mut sit mulle selvisi, että itse asiassa kasvovesi on se, mitä kannattaa kerrostaa, jos on pintakuiva iho. Koska se auttaa sit niitä seerumeja ja rasvoja imeytymään. Niin nyt mä oon jonkun tovin laittanut aina iltaisin ainakin 3 kerrosta tätä. Mulla oli nyt joku tämmönen lumenen kasvovesi tossa, niin mä aloin taas käyttää sitä. Koska mä oon aina säännöllisesti laittanut kasvorasvan lisäksi seerumeja ja sitten kasvovettä. Nyt mä otin ton ihan päivittäiseen rutiiniin, että mä laitan kasvovettä. Niin siellä netissä luki, että jos on pintakuiva iho, niin kasvovesi on se, mikä vie sen kuivuuden pois. Niin mä oon heti huomannut eron, että mun ihosta on tullut paljon semmonen hehkuvampi ja sitä ei enää kiristä samalla lailla kuin aiemmin. Niin suosittelen kokeilemaan, että jos sulla on vähän semmonen kiristävä tunne sun iholla, niin laitat muutaman kerroksen kasvovettä rasvan alle, niin se auttaa sitä imeytymään ja se vie sen kuivuuden pois. Niin nyt mä kyllä jatkan koko talven tän kasvoveden käyttöä. Käyttänyt melkein koko purkin tätä lumenen seerumia, niin mä en tiedä mitä mä sitä alan ton jälkeen käyttämään. Mutta täytyy sit katsoa, että ostaanko mä täältä jotain seerumia. Ja mulla on melkein lopussa tää lumenen tällainen rasva. Niin sit kun se loppuu, niin mä alan käyttää tätä tällaista rasvaa. Nyt on ihonhoitorutiini tehty ja mä menen kohta puoliin nukkumaan. Mä toivotan teille kaikille oikein ihanaa loppuvuotta nyt ja ottakaa kaikki ilo irti joulukuusta, se alkaa ihan pian. Ja kiitos tosi paljon, jos katsoit tänne asti. Me nähdään sitten pian uuden videon parissa, joten siihen asti heippa!